Moikka! Mä oon lähdössä tänään illalla Lappiin. Ja mä ajattelin nyt vähän esitellä, että minkälaisia tavaroita mä pakkaan, kun mä lähden vaeltamaan. Nyt pitää ottaa huomioon se, että mä oon ihan pikkasen semmonen hifistelijä. Mutta en mä nyt ehkä ole pahimmasta päästä kuitenkaan näiden tavaroiden kanssa. Ja nyt mä haluan sanoa sen, että vaeltaa voi vähän edullisemmillakin tavaroilla kuin nää. Ei näin kaikki mitään kamalan kalliita on, mutta jotkut on vähän tyyrimpiä. Niin kuin vaikka Merinovilla tai Ruskovilla vaatteet. Mutta ne on laadukkaita ja ne kestää monta vuotta, joten asiaa. Mitäs kaikkea täällä on? Mulla on täällä näitä mainittuja Ruskovilla paitoja ja pitkiä kalsareita. Nämä on siis suomalaisia. Kuivuu äkkiä, että jos tulee hiki, niin nämä kuivahtaa. Ja sitten nämä käy kylmällä. Nämä pitäisi tosi lämpimänä. Mutta näillä voi myös mennä kuumalla, koska nämä hengittää. Olen vastikään oppinut Merinovillasta, että siinä pitää olla tarkka, että se on semmoista cruelty freetä. Mä otan mukaan 2 pitkähihasta tuollaista villapaitaa ja 1 lyhythihasen. Mä otan mukaan 2 pitkät kalsarit, jotka on villasta. Ja näissä on näppärästi sepalus, jos sattuu tulee sellainen meininki. Mä pidän näitä mun shortsihousujen alla. Niin silloin se tarkoittaa sitä, että jalat pysyy tuollaisena lämpimänä. Ja sitten näissä shortseissa on kaikki taskut. Niin näissä pystyy pitämään kaikkea tavaraa ja snäkkejä ja nenäliinaa. Näissä housuissa on vielä se etu, että näihin saa siis lahkeet mukaan. Että sitten kun alkaa vähän tuulee tai sataa, niin pistää nää päälle. Niin avot. No sitten kun päästiin tähän hifistelyyn, niin sitten mulla on tällaisia niin kuin Merinovilla alushousuja. Koska näiden etu on se, että kun nää pesee, niin nää kuivahtaa äkkiä. Toiset on tällaiset seksikkäät. Sitten sukkia, nyt varsinkin kun on luvattu Lappiin sateita, niin niitä mä otan nyt reippaasti. Useampiakin, koska nämä monesti tällaiset paksummat vaellussukat, niin ne ei kuivu kauhean helposti. Tää on asia, minkä mä opin vastikään, niin mulla on tällaiset liner-sukat. Miesten kokoa, koska kaikki ajattelee, että naisten koko loppuu 3,8 tai 3,9. Nää laitetaan sinne vaellussukan alle, niin sitten se ei hierä sillä lailla. Tän lisäksi vielä tulee koretakki ja sadehousut, tällaiset pitkävartiset Salomonin vaelluslenkkarit. Ja sitten mä otan leiriin vaihtokengiksi joko tomsit tai jotkut muut vastaavat sellaiset helpot, mitkä voi vaihtaa ja jalat saa vähän levätä. Ja kuitupyyhe, aika pieni, aika kevyt, kuivapusseja. Ja näihin mä pakkaan kaikki vaihtovaatteet ja ruuat, jotka ei voi kastua ja vessapaperit ja sen semmoiset. Varsinkin jos on vaikka ylityksiä, että pitää ylittää jotain koskia tai jokia, niin sit jos siellä pyllähtää, niin ei haittaa. This is good. Pieniä pusseja, niihin voi erotella. Täällä on alusvaatteet ja täällä on... no mitäs täällä on? Katsotaan mitä täällä on. Täällä on remmit ja pyykkipojat, koska aina yhtäkkiä kosahtaa joku pidikeriin kanssa tai ei mahukko jotenkin jostain syystä tavarat hyvin kassiin tai muuta, niin on jotain missä ripustaa. Uusi suosikkini Primuksen PrimeTech Stove. Ihan samantyyppinen kuin esimerkiksi Strangia, mitä on käyttänyt vuosikausia, mutta tää toimii nyt kaasulla. Tässä kun mä ostin tätä Primusta, niin pitkään tein vertailua, että mikä on suhteessa tämän paketin paino ja sitten se, että mikä sen teho on, että paljon se kuluttaa kaasua. Koska sit jos sä oot 90 päivää vaelluksella, niin sillä on aika paljon väliä, että montako kaasupulloa se joudut mukana kantamaan. Pesuaineet. Niin on pakannut tällaisen pieneen, tää on joku inkiväärisottipullo, niin tänne vähän pesuainetta. Tiskiharja irtopää. Kindermunista löytyy tulitikkuja ja se raapasupinta, niin ne pysyy kuivana. Tää on aika kevyt. Sekin on aika tärkeää, koska näissäkin paino vaihtelee siis ihan kiloissa. Ja 1 kilo sinne sun tänne, mutta jos jokainen tavara painaa 1 kilo enemmän, niin tän niin pystyttää tosi näppärästi ja saa vaikka yksin pystyä. Nerokas keksintö nimittäin. Tämmönen vara-akku kautta lamppu. Tän saa ripustettua tällä koukulla. Sinne teltan sisäkatossa on pieni renksu. Niin siinä. Makualustana mä oon yleensä käyttänyt tätä ilmatäytteistä makualustaa. Tää on tosi hyvä. Ainoa tässä mun makualustassa on se ongelma, että tää pussi on liian pieni, niin tätä on tosi vaikea pakata tänne. Ja mä oon monta kertaa ajatellut, että nyt mä ostan tähän uuden jonkun isomman pussi.
koska tää on ihan yhtä taistelu tämän pakkaaminen. Kun me lähdetään Lappia, siellä on ruska-aika. Siellä ei ole mikään ihan älyttömän kylmä, mutta mä luulen, että maasta nousee kosteutta ja saattaa olla viileä. Ja musta tuntuu, että mä otan nyt myös tämän mukaan. Mä laitan noin 2 päällekkäin, niin mä luulen, että silloin mulle riittää tämä mun makupussi. Tässä on siis komfortti -3. Mä vielä vähän jännitin, että onko mulla kylmä. Niin sitten mä ostin tällaisen silkkisen makupussin lakanan. Tämähän on myöskin niinku hygieniatuote siinä mielessä, että makupussi ei tarvitse pestä niin usein. Tämä myös lisää pikkasen sitä lämpöä muutaman asteen. Näitä on olemassa sellaisia, mitkä lisää ihan +15 astetta, mutta ne taas painaa vähän enemmän. Ja mä ajattelin, että no, tämä yhdessä hyvien vaatteiden kanssa ja makupussissa, niin mulle tää riittää. No, nesteytyshän on tärkeää reissussa, joten vanhat suosikkini jo vuosia hyvin palvelleet Liquid Packet. Uusi hankinta oli tällainen Platypus, siis niinku litran vesipullo, mutta sit kun tää on tyhjä, niin tää menee ihan... Tätä ostaessa muuten kannattaa huomata, että tää ei siis, ainakaan tää versio, minkä mä ostin, niin tässä ei tullut korkkia. Käytin tämmöstä kokiskorkkia tässä. Koska hei, ei voi luottaa sitten siihen kännykän nettiin tai siihen Google Mapsiin. Sillä ei voi mennä tuo kansallispuistossa. Tai voi varmaan välillä, mutta sen varaan ei kannata laskea. Tai ei saa laskea. Joten aina mukaan kartta ja kompassi. Black Diamondin otsalamppu, Letterman, Light My Firen retkikupposet. Usein tosin lähden pelkällä kupilla ja haarukalla, koska voi syödä suoraan Citran tai tuosta Primuksen keittimestä kulhosta eikä tarvii omia lautasia. Lääkkeitä. Ja sitten kaikista paras, nimittäin eväät. Kikherrepastaa nokkosilla, toisinpäin. Soijarauhoja on hyvä, 45 grammaa proteiinia 100 grammassa. Siemennäkkäriä, snäkkejä, koska mä oon huomannut, että noin tunti aamupalan jälkeen niin alkaa tulla nälkä, niin meikäläinen tarvii snäkkiä. Kikherrepastaa ja soijarouhetta ja havajinpataa ja perunamuusia, kantarellikuppikuumaa ja soijarouhetta ja sitten on aamupuuroja ja sitten on mehukeittoa ja sitten on tomaattikeittoa ja semmoista. Kakkamatti lähtee reissuun.